Oikein hyvää iltapäivää. Olen Vaasan yliopiston rehtori Jari Kuusisto ja minulla on ilo toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi Kokkolan yliopistokeskuksen seminaariin, joka aiheena on työkaluja koronasta selviytymiseen. Yliopisto omalta osaltaan haluaa tarjota hyvää keskustelua ja tutkimukseen perustuvaa ajankohtaista tietoa. Ja tämä on tietenkin avoimena seminaarina tärkeä osa yliopiston yhteiskunnallista vaikuttamista, koska haluamme luoda keskustelua ja tuoda yhteen ihmisiä eri puolilta seutukuntaa ja miksei koko Suomestakin. Ja tämä on tietenkin sitä yhteiskunnallista vaikuttavuutta, mitä me haemme. Mutta siirrän puheenvuoron Timo Rotoviukselle ja hän saa esitellä päivän teeman ja puheenaiheet ja puhujan. Ole hyvä, Timo. Kiitos Jari. Joo, mun nimi on Timo Rotovius. Mä toimin tässä nyt moderaattorina, eli mä oon Vaasan yliopiston yksi professoreita, eli laskentoimen rahoituksen professori. Ja toimin myös tuolla osakesäästäjissä hallituksen puheenjohtajana. Ja meillä on tässä sarjassa on ollut hyviä vieraita. Meillä tänään on varmaan niin kuin nyt, meillähän on viimeinen kerta, kun tuon sarjaa nyt pidetään tänä syksynä, ja meillä on varmaan nyt sitten niin kuin viimeiseksi jätetty tämä kaikkein mielenkiintoisin puhuja, ainakin omasta mielestäni. Henkilö, joka ei välttämättä edes esittelyitä hirveästi kaipaiskaan, mutta kerrotaan nyt kumminkin, että meillä on täällä Timo Ritakallio, joka on luonut menestyksekkään uran finanssialalla ja on tällä hetkellä OP-ryhmän pääjohtajana ollut vuodesta 2018 lähtien. OP-ryhmähän siirtyi keskinäinen eläkevakuutusyhtiö Ilmarisesta, jossa hän toimi varatoimitusjohtajana vuosina 2008-2014 ja sen jälkeen toimitusjohtajana vuodesta 2015 lähtien. Ja ennen Ilmarisen pestiä hän on työskennellyt pitkään OP-ryhmässä eri johtotehtävissä. Koulutukseltaan Ritakallio oikeustieteen maisteri, MBA ja tekniikan tohtori tuotantotalouden alalta. Ritakallio on ansioitunut johtamisen yritysten strategian tuntija. Hän on tehnyt väitöskirjan otsikolla Shaping Elements While Maintaining Fit 2016, joka käsittelee Euroopan suurimpien pankkien strategioita. Väitöstutkimus osoittaa, että yhteistä menestyneimmille pankeille on strateginen johdonmukaisuus ja strategian eri elementtien yhteensopivuus. Hän on kirjoittanut tältä pohjalta myös strategiakirjan, hän nimeltään Elävä strategia 2018 yhdessä Timo O. Huoren kanssa. Ja tämän kirjan pääsanoma on, että nykyisessä nopeasti muuttuvassa ympäristössä strategian on edettävä ajassa ja että yritysten on kyettävä jatkuvasti arvioimaan ja kyseenalaistamaan strategian pohjana käyttämään perusoletuksia. Ritakallio on tunnettu myös hyvinvoinnin puolesta puhujana ja hän osoittaa omalla esimerkillään, miten kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista huolehtiminen auttaa saavuttamaan tavoitteita myös työelämässä. Ja Timo Ritakallihan on viitti myös Vaasan yliopiston kunniatohtoriksi vuonna 2018, jolloin yliopisto vietti 50-vuotisjuhlavuotta. Eli ole hyvä, Timo, saat ottaa esityksen haltuun. Kiitoksia paljon ja oikein hyvää iltapäivää kaikille siellä äärellä, missä olettekin. Mun tarkoitus olisi tosiaan käydä läpi tätä rahoitusmarkkinoiden tilannetta ja sijoitustoimintaa tässä koronakriisin aikana. Saisinko seuraavan kuvan? Talouden elpyminen näyttää edelleen jatkuvan sen kevään voimakkaan romahduksen jälkeen ja toisaalta sitten palautuminen näyttäisi kuitenkin olevan kohtuullisen verkkaista. Kaiken kaikkiaan kun kesällä talous lähti selvästä kevään romahduksesta elpymään, niin se on ollut nopeata tämä elpyminen, mutta toisaalta tämän syksyn myötä tämä ilmapiiri on tullut yhä varovaisemmaksi ja siinä mielessä tämmöinen epävarmuus on kasvanut, mitä pidemmälle tätä syksyä on menty. Rahoitusmarkkinat oirehti silloin maalis-huhtikuussa, ja pörssikurssit lähti voimakkaaseen laskuun, toisaalta sitten luottoriskimarginaalit kohosi hyvin nopeasti,
mutta se tilanne rauhoittui varsin nopeasti. Kiitos, siitä kuuluu keskuspankkien hyvin ripeälle toiminnalle niin meillä täällä Euroopassa kuin sitten Yhdysvalloissa ja muuallakin maailmassa. Eli kun keskuspankit myös Euroopassa toimi eri tavalla kuin finanssikriisin yhteydessä, eli hyvin nopeasti lisättiin rahoitusta, likviditeettiä markkinoille, se rauhoitti niin osakemarkkinat kuin luottoriskimarkkinat ja on luonut edellytyksen sille, että talouden äkkipysähdyksestä eri puolilla maailmaa taloudet on sitten pystynyt lähtemään uudelleen nousuun. Toisaalta se on myös johtanut siihen, että korot, jotka oli jo lähtötilanteessa hyvin alhaisella tasolla, on painunut entistä alemmalle tasolle ja yhä useammat korot on jopa miinuksella esimerkiksi Euroopassa. Suomessa tämä kevään romahdus jäi muuta euroaluetta lievemmäksi. Vastaavasti sitten on hyvä muistaa, että ennusteet siitä, miten me toivutaan tästä kevään pudotuksesta, niin meillä tämä toipuminen tulee olemaan hitaampaa. Itse pitäisin todennäköisenä, että vie kolmisen vuotta, jos bruttokansantuotteen määrällä tilannetta tarkastellaan, että me palaudutaan samalle tasolle, jossa oltiin 2019 joulukuussa. Eli tästä menisi vielä parisen vuotta lähestulkoon ennen kuin palattaisiin sille tasolle. Eli kaiken kaikkiaan me ollaan muuten kokonaisuutena Euroopan talouksien kanssa samassa tahdissa, mutta se iso ero on se, että meillä pudotus oli pienempi, mutta toipuminenkin on hitaampaa ja kokonaisuutena ei näytä mitenkään siltä, että Suomi olisi mitenkään voittaja eurooppalaisten valtioiden keskuudessa, kun talouskehitystä tarkastellaan. Saisinko seuraavan kuvan? Eli kun tarkastellaan tätä talouden kehitystä, muistanette sen, että keväällä paljon spekuloitiin, että tuleeko tästä V, tuleeko tästä L-muotoinen vai minkä muotoinen tästä talousheilahduksesta, joka koettiin, niin nyt voisi sanoa, että ei siitä nyt ihan perinteinen V-kirja ei näyttäisi olevan tulossa, mutta tämmöinen tyylitelty V, että kestää kuitenkin aika pitkään, että tämä V:n oikeanpuoleinen sakara tulee samalle korkeudelle kuin tuo vasemmanpuoleinen sakara. Tässä kuvassa olen havainnollistanut sitä, että missä kohtaa me nyt ollaan tässä toipumisessa, eli jatkossa on luvassa tällaista verkkaista elpymistä, ja että sitä tulee heilauttelemaan sitä elpymistä ja mahdollisesti aina välillä hidastamaan niin pandemiatilanteen kehitys, ja että tällä hetkellä näyttää kuitenkin hyvin todennäköiseltä se, että hyvin pitkälle ensi vuoteen, ellei koko ensi vuoden tavalla tai toisella talouskehitystä ja yhteiskuntien toimintaa tämä pandemia tulee rasittamaan. Eli sellainen odotus, joka ehkä ihan alkuun tämän pandemian ympärillä oli, että löydetään hyvä rokote, rokotetaan nopeasti väestö ja toisaalta löydetään hyvät lääkkeet ja sitten tämä painajainen on ohi, niin se näyttää epätodennäköiseltä. Enemmänkin on kysymys siitä, että pitää oppia elämään tämän pandemian kanssa, yrittää toimia mahdollisimman normaalisti kuitenkin terveysturvallisuudesta huolehtien ja sitten samanaikaisesti niin talouden elpyminen on kuitenkin kohtuullisen verkkaista. Saisiko seuraavan kuvan? Kun katselee sitten näiden tartuntojen COVID-19 tai koronavirustartuntojen kasvua, niin tässä on hyvin erinäköisiä käyriä menossa. Euroopassa monissa maissa tartuntojen päivittäiset määrät aivan viime aikoina on ollut poikkeuksellisen korkealla tasolla. Myös Yhdysvalloissa kehitys on ollut tartuntojen määrällä tarkasteltuna taas viime aikoina kovassa nousussa. Sen sijaan sitten maailmalta löytyy myös talouksia tai kansakuntia, yhteiskuntia, joissa koronavirustartunnat on selvästi laskussa. Myös vaikka esimerkiksi Intiassa juuri tällä hetkellä tartuntojen määrä on laskussa. Se, mikä on yhteistä eri puolilla maailmaa, joka tästä kuvasta näkyy vasemmalta puolelta, kun on Yhdysvaltain koronavirustartuntoja kuvattu ja samaten on kuvattu tähän virukseen kuolleiden määrän kehitystä, niin kun keväällä ne meni aika käsi kädessä ne suunnat, että kuinka paljon on koronaviruskuolemia ja kuinka paljon on tartuntoja, niin tämä kohtalon yhteys on kovasti muuttunut, eli
tähän virukseen kuolleiden määrä, se suhteellinen osuus on koko ajan ollut laskussa, ja sen näette tästä kuvasta mainiosti. Tässä tätä kuvaa luetaan sillä tavalla, että vasemmalla puolella on tartuntojen määrä asteikko ja oikealla puolella sitten kuolleiden määrä asteikko. Ja sitten taas kun tarkastellaan samaa tilannetta Suomessa, niin skaalataan ne paljon pienempiin lukuihin ja me ollaan näiden tartuntojen määrän osalta sinänsä selvitty hyvin, mutta samantyyppinen oli meillä kuolleiden määrä ja siinäkin on taas hyvä muistaa, että asteikko katsotaan kuolleiden määrässä oikealta, että ymmärretään tämä, niin se meni alkuun käsi kädessä, mutta sieltä kesästä lähtien se kehitys on ollut aivan toisenlaista, että vaikka tartuntoja on ollut tässä toisessa aallossa päivätasolla enemmän kuin silloin kevään ensimmäisessä aallossa, niin kuolleiden määrä on pysynyt aivan hyvinkin maltillisella tasolla suhteessa tartuntojen määrän kehitykseen. Ja että tällä hetkellä näyttää, että tämmöinen toisen aallon huippukohta oli 7.10. ja nyt se sitten hakee tasoa vähän tuossa alemmalla tasolla, kuten tuosta kuvasta näette. Selvää tässä on, että tällaista vaihtelua tullaan näkemään eri puolilla alueita niin kansallisesti täällä Suomen sisällä kuin sitten laajemmin ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa. Ja sieltä tulee se realismi, että tässä vaan on opittava ajattelemaan niin, että tämä virus ei maapallolta hevin häviä ja vaikka rokotteita varmasti jossain vaiheessa markkinoille saadaan, niin vie pitkän aikaa, että riittävän iso määrä ihmisiä on saatu rokotettua, jotta se suojakin on turvaava. Ja sitten toisaalta tällaisilla viruksilla on taipumusta myös kehittyä tämän elinkaarensa aikana ja sillä voi olla vaikutusta siihen myös, miten erilaiset rokotteet tehoaa ja toisaalta erilaiset lääkkeet tehoaa. Eli se perusviesti on, että talouden ajattelussa kannattaa tähän keskittyä. Toistaiseksi tämä koronatilanteen paheneminen näkyy vain lievästi talousindikaattoreissa. Kun katsotaan globaaleja ostopäällikköindeksejä tai teollisuustuotantoindeksejä, niin tämä V-muotoisuus näkyy siellä vahvasti. Palvelut ei ole palannut yhtä nopeasti kuin teollisuus, jos katsotaan globaalilla tasolla tätä. Ja se johtuu luonnollisesti esimerkiksi siitä, että on ollut paljon matkustamiseen liittyviä rajoitteita eri puolilla maailmaa, samaten esimerkiksi ravintoloiden, hotellien toimintaan liittyviä ja ylipäätänsä matkailuun liittyviä rajoitteita. Ja se on johtanut siihen, että tuo oranssi käyrä ei ole yhtä nopeasti noussut kuin tuo teollisuustuotteiden osalta tai teollisuustuotannon osalta tuo kehitys on ollut. Ja kun sitten katsotaan tätä suhteessa Yhdysvalloissa ja Euroopassa, niin nämä käyrät on hyvin samannäköiset, ja Euroopassa näkyy jo vähän kääntymistä tuonne alaspäin, jossa näkyy tämä kesän jälkeinen kehitys, jolloin on uudelleen tartuntojen määrä kääntynyt voimakkaaseen nousuun. Seuraava kuva. Osakemarkkinat on toipunut tässä kriisissä aiempia kriisejä nopeammin. Et kun me katsotaan tässä koronaviruskäyrää, oranssia käyrää, niin tämä toipuminenhan on ollut ripeää ja monin paikoin. Esimerkiksi jos katsotaan Standard & Poor's-indeksillä kehitystä ja 200 päivää kriisin alusta, niin nähdään, että tämä oranssikäyrä on palannut sinne tasolle, missä se oli silloin, kun tämä kriisi käynnistyi. Ja tämä on tähän mennessä muistuttanut yllättävän paljon SARS-pandemiaa aikanaan 2000-luvun alkupuolella, jolloin kehitys meni tuon harmaan käyrän mukaisesti. Ja sitten jos tätä suhteuttua näihin muutamiin muihin kriiseihin, niin tämä tilanne on toisenlainen. Mun pitää hiukan näköjään liikkua, kun meillä on niin fiksut valot, että ne alkaa menee pois, jos seisoo pelkästään paikallaan tässä tilassa. Sitten kun katsotaan eurooppalaisia osakeindeksejä, niin kehitys on jonkin verran erinäköinen näiden eurooppalaisten osakeindeksien osalta kuin mitä on tarkastelu tuossa globaalissa kehityksessä, mutta samantyyppisiä ilmiöitä täältäkin on nähtävissä, mutta ei ihan yhtä voimakkaana kuin Yhdysvalloissa osakkeiden kehitys on kaiken kaikkiaan ollut tämän kriisin aikana. Saisinko seuraavan kuvan?
se, mikä on ollut huomion arvosta sitten, kun pörssiä tarkastelee, niin tämän alun voimakkaan kurssipudotuksen jälkeen, joka koski enemmän tai vähemmän kaikkia osakkeita, niin tietyt toimialathan on menestynyt paljon paremmin. Niiden kurssikehitys on ollut hyvin positiivista esimerkiksi Yhdysvalloissa verrattuna siihen, että tuollaisen ihan normaalinkin vuoteen, ja siellä on tietysti nämä isot teknologiayhtiöt, internetyhtiöt, niin niiden kehitys on ollut hyvinkin positiivista, samoin vähittäiskauppa on tässä kriisissä pärjännyt hyvin, niin myös Suomessa. Sen sijaan sitten lentoyhtiöille tämä on ollut todella raskasta aikaa, ja se raskas aika näyttää jatkuvan. Suomessa näkyy tämä vähittäiskaupan kehitys ihan samantyyppisesti, eli pudotus oli silloin huhtikuussa voimakasta, oikeastaan maaliskuussa, ja toipuminen on ollut vauhdikasta, ja sitten taas matkailusektorin kannalta niin tämä on ollut erittäin raskasta aikaa, ja kehitys on mennyt tämän mallisesti. Saisinko seuraavan kuvan? Eli kaiken kaikkiaan, kun vertailee sitten eri markkinoita, niin Yhdysvalloissa osakemarkkina on toipunut kaikkein nopeimmin, ja Suomessa, jos OMX portfolioindeksille tätä kehitystä tarkastelee, niin meillä toipuminen on ollut vähän parempaa kuin Euroopassa keskimäärin. Eli tämä on hyvin erilaista, että kun mietitään sitä, että jos katsotaan vain yleisindeksien kautta pörssien kehitystä, niin tämä näyttäytyy, siitä saa yhden kuvan, miten pörssit on kehittyneet tänä vuonna, mutta jos siellä alkaa sitten katsoa toimialaindeksiä, niin sijoittaja on voinut pärjätä todellakin hyvin tietyille toimialoille sijoittajassaan, ja sitten vielä jos katsotaan toimialojen sisällä, että on tällaisella toimialalla ollut mukana, niin siellä yksittäisten yritysten väliset erot voi olla huomattavia, jolloin tänä vuonna voi olla tämän vuoden päättyessä just se tilanne, että kun osakesijoittaja katselee salkkua, niin siinä aika vahvasti näkyy se, että minkälaisen strategian on tehnyt, minkälaisille toimialoille on sijoittanut ja mitä yhtiöitä sieltä on valinnut siihen, että minkälainen kehitys on ollut. Salkku voi näyttää myös aika synkältä ja olla pahasti miinuksella, kun samaan aikaan joku toinen voi sanoa, että mun osakesalkku on tuottanut erittäin hyvin tänä vuonna, vaikka oltaisiin oltu sijoittajinakin samoilla markkinoilla, mutta eri toimialoilla ja eri yrityksissä. Esimerkiksi Euroopassa finanssisektoria tämä on rasittanut. Kun sitten katsotaan tätä pelkkää hintaindeksiä, niin sekin on hyvä muistaa, että se aliarvioi osakemarkkinoiden tuottoa, että jos tässä katselee tuottoindeksin kautta tätä pidemmän aikavälin kehitystä, niin siitä on helppo nähdä, että tuottoindeksillä osakkeet on 2010-luvulla tuottaneet erinomaisen hyvin, ja siinä mielessä vaikka huomioitaisiin nämä laskutkin, mitä tässä on, ja katsotaan kuitenkin niin kuin pörssin yleistä kehitystä, niin ei se tuottoindeksin tuotto näyttää oikein hyvältä. 2010-luku jää kyllä historiaan erittäin hyvänä osakesijoittajan aikana, mutta se on ollut myös erittäin hyvä korkosijoittajan aika. Itse asiassa korkosijoittaja on jo pidempäänkin menestynyt poikkeuksellisen hyvin tässä viimeisten 4 vuosikymmenen aikana. Seuraava kuva. Kuten totesin tuossa aikaisemmin, niin keskuspankit toimi hyvin nopeasti tässä kriisissä, ja siinä mielessä tämä kehitys oli vahvaa. Tämä on tarkoittanut sitä, että keskuspankkien taseet niin Euroopassa kuin Yhdysvalloissa on kasvanut voimakkaasti. Ihan sama kehitys on myös esimerkiksi Japanissa ollut. Eli keskuspankit on käyttänyt entistä aktiivisemmin taseitaan siihen, lisänneen likviditeettiä markkinalle, sitä kautta tuoneet puskua talouteen ja sitä kautta saaneet kehitystä rauhoitettua sitten rahoitusmarkkinoilla ja rahoitusmarkkinoiden volatiliteetin vähentyessä, niin on sitten saatu parempaa kehitystä talouteen. On selvää, että Euroopan keskuspankki koko ajan miettii strategiansa myös uusiksi ja pohtii sitä, että mikä rooli sillä pitäisi olla esimerkiksi työllisyyden osalta, ja eilenhän Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn nostikin tämän näkökulman esille, että riittääkö keskuspankin strategiassa vain se, että kiinnitetään huomiota inflaatioon, joka on itse asiassa ollut hyvin haastavakin tehtävä Euroopan keskuspankille viime aikoina, kun inflaatio tahtoo vain painua miinusmerkkiseksi ja
ja tavoitetaso pyörii mieluummin siellä 2%. Ja sitten toisaalta tämä työllisyyskehitys on kuitenkin hyvin keskeistä Euroopan koko talouden kehityksen kannalta, ja on perusteltu pohtia, että minkälainen rooli keskuspankin toimenpiteissä pitäisi olla sillä, että edistetään työllisyyskehitystä. Euroopan keskuspankilla on ollut monenlaisia osto-ohjelmia, ja niitä osto-ohjelmia käyttäen sitten erilaiset velkapaperit on yhä enemmän ohjautuneet sinne keskuspankkien taseisiin. Sinne on ohjautunut niin yritysluottoja kuin ennen kaikkea valtion lainoja. Lainoja näette tästä kuvasta hyvin, että valtion lainojen osuus tästä koko salkusta on hyvin, hyvin isoksi painunut. Tämä on tietysti sellainen asia, josta voidaan monella tavalla myös haastaa, että tällä tavallahan, kun eri Euroopan valtion, euroalueen valtioiden velkapaperit siirtyy keskuspankkien taseisiin, niin samalla oikeastaan tapahtuu sitä, että sellaista yhteisvastuuta Euroopan tasolla valtioiden velasta myös välillisesti syntyy yhä enemmän. Seuraava kuva, kiitos. Tämä riskien nousu, eli se, että miten riskiä hinnoitellaan, eli tämä luottoriskimarginaalien nousu jäi keväällä tosi lyhytaikaiseksi, ja siinä kyllä itse koen, että nimenomaan nämä keskuspankkien hyvin, voisi sanoa jopa aggressiiviset toimenpiteet, niin rauhoitti markkinan parissa viikossa, ja erilaiset riskipreemiot, katsotaan me sitten tämmöisiä niin kuin high yield bondeja, korkean luottoriskin yrityslainoja ja niiden riskilisää, niin palautui lähestulkoon tasoille, jota ne oli ennen tämän kriisin käynnistymistä. Ja ennen tämän kriisin käynnistymistä oltiin taas tultu ennätys alhaisille tasoille luottoriskimarginaaleissa. Jos tätä tarkemmin katsotte 2020 vuoden alkua, niin näette niin, että euroalueella ja Yhdysvalloissa niin marginaalit myös niin kuin high yield bondeilla oli niin kuin ennätys alhaisia, että oltiin lähestymässä jopa niitä tasoja, joissa oltiin ennen finanssikriisiä 2006 ja 2007 vuosina, jolloin oli historiallisen alhaiset luottoriskimarginaalit myös high yield bondeille. Jos katsotaan näitä luottoriskispredejä sitten tuon CDS-markkinan kautta, niin siellä nähdään tämä sama ilmiö. Ja jos sieltä otetaan vielä tämä iTrax Senior Financials, joka kuvastaa niin kuin pankkien vakuudettomien joukkovelkakirjalainojen luottoriskimarginaalien kehitystä, niin siinä näette, että tuo nousu jäi paljon pienemmäksi kuin esimerkiksi finanssikriisin tai euroalueen velkakriisin yhteydessä, eli tämä on tässä mielessä mennyt huomattavasti rauhallisemmin. Jotta saa jotain mielikuvaa, että mitä tämä luottoriskimarginaalien leveneminen silloin maaliskuussa oli, niin esimerkiksi kun OP-ryhmä on hyvin korkealle reitattu luottoriskiltään, me ollaan tupla A-pankki, niitä löytyy vain pieni joukko eurooppalaisten isompien pankkien joukosta, Pohjoismaista taitaa löytyä meidän lisäksi 3 tuplaa reitattua pankkia, niin meidän tyyppisellä toimijalla, jos katsotaan vain sitä luottoriskimarginaalia, niin lyhytaikaisesti pitkän varainhankinnan tuottovaateet niin jopa lähes nelinkertaistui, että jos oli esimerkiksi tietyssä maturiteetissa se marginaali vakuudettomalla joukkovelkakirjalainalla tuolla tukkumarkkoneella 30 korkopistettä, niin hetkellisesti se saattoi siinä kriisin pahimpina päivinä olla 120 pistettä. Toki siinä hetkessä ei myöskään niitä emissioita tehty, mutta se kuvastaa sitä kehitystä, miten markkina reagoi. Ja kun ajattelen sijoittajaa ylipäätänsä, niin kun, jos olette innokas osakesijoittaja, niin seuratkaa myös aina, mitä täällä luottoriskimarkkinalla tapahtuu ja miten nämä luottoriskimarginaalit heilahtelee, niin saatte paremman kuvan niistä riskeistä, mitä myös sitten aina osakesalkkuun liittyy, että nämä heilahtelut voi näkyä toisilla markkinoilla aikaisemmin. Hyvin usein luottoriskimarkkina on ollut sellainen, joka vähän ennakoi aikaisemmin kriisejä kuin sitten osakemarkkina, mutta tämä koronaviruspandemia tuli niin yhtäkkisenä, että siinä ei ehtinyt tapahtua juuri tämänkään osalta eroa. Nämä sattuivat aika lailla samoihin päiviin
voimakkaat pörssilaskut ja sitten luottoriskimarginaalien leveneminen. Seuraava kuva. No, korkotasoja, jos tarkastellaan, niin korothan oli ennen tätä kriisiä jo hyvin alhaisella tasolla. Ja se korkojen alhaisuus on edelleen jatkunut ja on vaan koko ajan siirtynyt pidemmälle ja pidemmälle, milloin markkinat ennakoi johdannaismarkkinoiden kautta, kun katsotaan hintoja, niin markkinat ennakoi korkojen nousua. Ja kun katsotte tätä kuvaa, niin te näette, että siellä niinku ajatellaan, että nämä lyhyt markkinakorot, että ne voisi tässä lähivuosina hievahtaa hieman ylöspäin, mutta itse asiassa ne olisi edelleen alle nollan. Eli se, että tullaan elämään hyvin poikkeuksessa korkoympäristössä, niin tulee jatkumaan selvästi pidempään kuin vaikka vielä vuosi sitten arvioitiin. Ja samaan aikaan sanon kuitenkin varoituksen sanan, että kun rahaa painetaan paljon, eli pankkijärjestelmään ja koko talouteen tulee keskuspankkien toimesta paljon lisää rahaa, niin on selvää, että myös inflaatioriski kasvaa, vaikka tällä hetkellä mitään inflaatiopaineita ei ole nähtävissäkään. Ja vähintäänkin kasvaa riski siitä, että johonkin omaisuuseriin syntyy tämmöistä niin kuin kuplaa, ja että miten sitä sitten tehdään. Se kupla voi olla myös täällä velkamarkkinalla, kun velkapapereita hinnoitellaan aivan liian alhaisille tuottovaateille. Sama voisi tulla vastaan kiinteistömarkkinoilla. Ja kun katsotaan valtionlainojen korkojakin, niin onhan tämä häkellyttävää, että jopa Italian 10 vuoden korko on pyörinyt alimmillaan tässä tänä syksynä siellä 0,6 ja 0,7% välillä, kun se tässä kriisin ollessa pahimmillaan pomppasi yli 2%. Eli tässä on hyvin monenlaisia ilmiöitä käynnissä, ja tuohon on helppo arvioida, että tuo Italian velan korko, kun Italian tilannehan ei ole mitenkään radikaalisti parantunut, niin liittyy siihen, kun on paljon likviditeettiä ja paljon keskuspankkien taseeseen ja muiden sijoittajien taseisiin siirtyy noita papereita, kun haetaan vielä jostain tuottoa, kun löytyy sitten papereita, kuten vaikka Saksan tai Suomen joukkovelkakirjalainoja, joita on miinuskorolla, että tämä kuvastaa sitä kokonaista tilannetta. Seuraava kuva. Tämä kuva on minusta semmoinen hyvin olennainen ymmärrettäväksi jokaisen sijoittajan kannalta, että me on eletty 4 vuosikymmentä nyt aikaa, jolloin trendinomaisesti pitkät korot, eli tässä tapauksessa valtioiden, Yhdysvaltain ja Saksan valtioiden 10 vuoden joukkovelkakirjalainojen korot on laskeneet. Tämähän on tarkoittanut sitä, että korkosijoittaja on saanut poikkeuksellisen kovia tuottoja ja poikkeuksen kovia reaalituottoja, kun samanaikaisesti inflaatiotasot on tullut voimakkaasti alaspäin. Ja kun tätä kuvaa tarkastelee, niin on helppo niin kuin ennakoida, että kun on tultu tänne nollatasolle, Yhdysvalloissa vähän vielä plussalle ja Saksassa jo miinukselle, että tämä trendi ei voi jatkua niin kuin samanlaisena tästä eteenpäin. Ja tämä pitää sisällään sellaisen elementin, että siinä päivänä, kun pitkien korkojen nousu lähtee liikkeelle, niin se tulee aiheuttamaan rahoitusmarkkinoilla monenlaista myllerrystä. Ja tavallaan on hyvä muistaa, että jos ajatellaan vaikka isoja eläkefandeja, eläkesijoittajia tai vaikka suomalaisia eläkeyhtiöitä, niillä on kuitenkin merkittävä määrä näissäkin olosuhteissa jo monessa tapauksessa ihan regulaatiosta johtuen, niin myös hyvin vähäriskisiä bondeja salkussaan, ja silloin kun tämä korkokäänne tapahtuu, niin lyhyellä tähtäimellä sijoitustuotot voi olla hyvinkin negatiivisia, varsinkin tämmöisissä pidemmissä papereissa, ja ne ilmiöt on sen näköisiä. Edellisen kerran, kun on tämmöinen voimakkaampi pitkien korkojen nousu nähty, niin melkein mä ottaisin tuon kohdan, vaikka se tässä pitkässä tarkastelussa ei ihan hirveästi näy, niin oli tuossa 1994, jolloin Yhdysvalloista lähti liikkeelle pitkien korkojen nousu. Suomessa oli just vastaavaan aikaan ensimmäistä kertaa lanseerattu joukkovelkakirjalainarahastoja. Sijoittajat oli juuri ehtinyt niihin sijoittaa, korot lähti nousuun, niin siinä oli
uuden sijoittajan vaikea ymmärtää, että satanen oli yhtäkkiä muuttunutkin 90-kympiksi. Silloin vielä oltiin markka-ajassa, mutta sama se olisi ollut euroissa. Eli tämmöiset korkomuutokset voi sitten aiheuttaa monenlaista tällaista volatiliteettia laajemminkin aina sijoitusmarkkinoille. Ja sen takia tämän ymmärtäminen on tärkeää, että tällä puolellahan on sellainen tilanne, että nyt jos mä katson 10 vuoden ajalta esimerkiksi instituutiosijoittajien tuottoja, niin sellainenkin instituutiosijoittaja, jolla on ollut vaikka vain 10% osakkeissa, vaikka tämä päättynyt vuosikymmen on ollut hyvä osakesijoittajalle, niin korkosijoittaja on silti saattanut lyödä sen osakesijoittajan 10% osakepainolla, jos sillä on ollut riittävän pitkää korkopaperia salkussaan tämän ajan puhumattakaan, että siellä on myös sitten hyödynnetty luottoriskimarginaalien kavenemista. Otetaan seuraava kuva, kun katsoo sitten täältä Suomen vinkkelistä tätä kehitystä, niin me ollaan seurattu, meillä on yli 2 miljoonaa luottokorttia tuolla meidän asiakkailla, ja seurataan tätä datan pohjalta aggregoituna sitä, että miten käyttäytyminen muuttuu, niin tässä näette hyvin, että kun maaliskuussa tämä kriisi alkoi, niin toi harmaa käyrä laski voimakkaasti, eli se, että paljonko tehtiin ostoksia, se laski yli 20% siitä normaalista tasosta. Ja sitten näette toisaalta, että toi oranssi käyrä kertoo tartuntojen määrän kehitystä, ja että kun tartunnat nousi, rajoituksia tuli, kulutus väheni. Ja kun rajoituksia lähdettiin purkamaan ja kouluihin palattiin ja elämä alkoi normalisoitiin, niin kulutus palasi itse asiassa vähän jopa korkeammalle tasolle, kun kokonaismäärillä arvioidaan tätä. Näin tultiin tänne alkusyksyyn, ja sen jälkeen kun tartunnat lähti nousuun ja uudelleen alettiin edes puhumaan elokuussa siitä, että pitäisi kiristää toimenpiteitä, niin kulutus on jonkin verran lähtenyt laskuun. Ja tämä trendi on edelleen, jos viikkotasolla tarkastellaan, niin vähän laskuvoittoinen. Seuraava kuva. Vähittäiskauppa palautui meillä jo kesäkuussa, tai palautui Euroopassa ja Yhdysvalloissa hyvin nopeasti, mutta sitten teollisuustuotannon palautuminen on Euroopassa ollut selvästi hitaampaa. Yhdysvalloissa teollisuustuotannon palautuminen on ollut vielä suhteessa hitaampaa kuin vähittäiskaupan, eli nämä V-muodot on sinänsä hyvin selkeästi nähtävissä, mutta voisi olettaa, että euroalueen osalta tämän vasemmanpuoleisen kuvan palautuminen niin tapahtuu nyt sitten asteittain hitaammin, eli teollisuudella on vielä matkaa tässä palautumisessa jäljellä. Seuraava kuva, kiitos. On oletettavaa, että kun meille tulee bruttokansantuotelukuja tältä kolmannelta kvartaalilta, niin siellä tulee selviä pomppauksia ylöspäin. On ne sitten kyseessä Euroopan luvut, ja Euroopan viime päivien luvut on ollut tosi lupavan näköisiä, ja sama on näkyvissä Yhdysvalloissa, ja sitten taas suhteellisesti tämä Euroopassa tämä lasku on ollut isompi kuin Yhdysvalloissa. Kun tätä yrittää suhteuttaa, toki noissa on hyvä muistaa, että niissä on erilaiset asteikot, ja talouksien koot on eri kokoiset, kun tätä kuvaa tarkastelee, mutta ne kehityskulut näyttää bruttokansantuotteen määrällä tarkasteltuna olevan hyvin samannäköisiä. Jos tätä samaa asiaa sitten seuraavassa kuvassa tarkastelee Suomen osalta, niin sieltä näkee hyvin sen, että tämä lähivuosien tilanne, jos tarkastellaan tämä oranssia käyrää, joka vuosi neljänneksi, niin täytyy taas huolehtia, että ei valo sammu täältä, että en ajaudu täällä pimeyteen, niin lähivuosien osalta, kun katsotaan tätä tuolta 80-luvulta tätä taloustilannetta, niin tuo oranssi käyrä kuvastaa vuosi neljänneksittäin bruttokansantuotteen määrän muutosta. Ja näette, että meillä oli silloin 90-luvun lama, joka oli syvä, joka oli aika pitkäkestoinen,
mutta toipuminen sitten, kun se alkoi, niin oli ripeätä. Sitten jos me tarkastellaan finanssikriisiä, niin se oli eli 2008-2009 tienoilla ollutta kriisiä, globaalia finanssikriisiä, näette, että oranssi meni tosi jyrkästi alas ja toipui varsin nopeasti, mutta alemmalle tasolle jäi. Sitten tässä 2010-luvulla oli euroalueen velkakriisiä ja sen seuranneena tällaista hidasta kehitystä. Ja nyt sitten ollaan tässä kriisissä, joka ei ole syvyydeltään yhtä syvä tämän vuosineljännes tarkasteluna kuin mitä oli se 90-luvun kriisi, eikä läheskään niin syvä kuin mitä oli tuo finanssikriisi. Mutta jotta saisi paremman kuvan tästä, niin me ollaan laitettu tähän samaan kuvaan myös tuolla harmaalla käydällä, että tarkastellaan aina kahden vuoden jaksolla, että miten bruttokansantuote on kehittynyt. Ja sillä tavalla tarkasteltuna näette mielenkiintoisen ilmiön, että se oli todella niin kuin pitkä se 90-luvun kriisi, ja sieltä kuitenkin sitten toivuttiin tuonne lähes 5% kasvuvauhtiin. Sitten oli tämä vuosituhanteen vaihteen jälkeiset ajat, jolloin talous notkahti, mutta tämä oli kaikkein syvin kriisi, tämä globaali finanssikriisi. Sieltä palauduttiin, mutta ei enää ihan samalle tasolle, eli samanlaiseen kasvuvauhtiin, eli jäätiin 2010-luvuksi erittäin tämmöiseen hitaan kasvun ympäristöön. Ja nyt näyttää, että kuoppa jää, ei tule ollenkaan niin syvä kuoppa PKT:ssä, mutta se huono uutinen on, että jäädään pidemmäksi aikaa hyvin hitaaseen kasvuun. Puhutaan siis prosentin, 1,5% kasvuvauhdista lähivuosille, ja sen vuoksi se toipuminen kestää kauan. Muutenkin tästä kuvasta, jos haluaa katsoa semmoista isoa, ymmärtää niin kuin sen ison kuvan, niin tästä näkee sen, että volatiliteetti on ehkä vähän pienentynyt, mutta niin on se taso, jota talous kasvaa Suomessa, niin on siirtynyt selvästi alemmalle tasolle, eli tämä haastaa meitä paljon, ja on erittäin huolestuttava se voimakas velkaantuminen, joka meillä tapahtuu kansantaloudessa, julkisen velan määrän kasvu ympäristössä, jossa meidän kasvunäkymä bruttokansantuotteelle on hyvin, hyvin heiveröinen, hyvin hidas, koska sen velan maksaminen tulee entistä raskaammaksi sitten aikaa myöten näissä olosuhteissa. Ajattelin vetää yhteen viestini kokonaisuutena sillä tavalla, että tämäkin kriisi on osoittanut sen, että kun sijoittaja miettii tilannetta, niin äärimmäisen tärkeää on löytää niitä viestejä, jotka kuvaisivat sitä tulevaa kehitystä, ja että on ollut iso merkitys, millä toimialalle on sijoittanut ja mihin yrityksiin toimialan sisällä, ja että tämä niin kuin pitkään jatkunut korkosijoittajan kulta-aika alkaa niin kuin, voisi sanoa, että hyvinkin varmasti olen ohi, ja että sitten toisaalta tämmöinen aika tämmöisiä megatrendejä nopeuttaa ja vahvistaa, eli nousevat trendit on vahvistuneet, digitalisaatio on vahvistunut hyvin monella tavalla, jota me yksi ilmentymä on tämäkin webinaari, jota me juuri nyt käydään, puhumattakaan siitä, että miten paljon ympäri maailmaa enemmän ja enemmän tehdään työtä niin, että ollaan yhteydessä työkavereihin, asiakkaisiin tai muihin sidosryhmiin virtuaalisesti. Ja kun ajattelee, että Suomi on ollut tässä digitalisaatiossa tämmöinen yksi kärkimaa, ja finanssisektori on ollut Suomessa yksi Euroopan tasollakin alue, jossa suomalaiset asiakkaiden nämmöiset digitalisaation käyttöasteet, penetraatioasteet on korkeimmat, niin siitä huolimatta tämä kriisi on entisestään nopeuttanut sitä kehitystä, ja meillä esimerkiksi mobiilipalvelujen käyttö on kasvanut kahden viimeisen vuoden aikana 50%, mutta ihan tämän vuoden aikanakin edelleen parikymmentä prosenttia, vaikka jo vuoden alussa oltiin kohtuullisen korkeissa käyttöasteissa. Sitten samalla aikaan tämmöiset laskevat trendit on vahvistunut, paperin kulutus, sen lasku on vaan voimistunut, fossiilisten polttoaineiden kysynnän lasku on vaan voimistunut tämän kriisin aikana. Kaupungistuminen näyttäisi jatkuvan, mikään ei osoita Suomessakaan, että olisi syntynyt vielä ainakaan toistaiseksi sellaista ilmiöä, että ihmiset ei muuttaisi kaupunkeihin, vaan syyskuun lopun tilastotkin kertoo edelleen sitä, että kasvukeskukset kerää ihmisiä. Ja sitten taas toisaalta
muutos on tapahtunut siinä, että yhä enemmän perheet miettii sellaisia asuntoja, joissa voitaisiin sitä etätyötä tehdä, eli haetaan vähän lisää tilaa, lisää huoneita, että voidaan tulevaisuudessa työskennellä yhä enemmän myös kotoa käsin. Ja sitten poliittiset muutokset on nopeutuneet, ja ensi yökin on taas mielenkiintoinen nähdä, että mitä vaikutuksia presidentinvaalin tuloksella lyhyellä, Yhdysvaltain presidentinvaalin tuloksella on lyhyellä aikavälillä, vähän pidemmällä aikavälillä, ja minkälaisia kauppapoliittisia, kauppastrategisia, turvallisuuspoliittisia, geopoliittisia uusia suunnanmuutoksia tullaan näkemään ja minkälaisia rakenteellisia uudistuksia nähdään. Tässä oli se, mitä ajattelin teille kertoa, ja luovutan puheenvuoron Timo Rotoriukselle. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitos Timo, tämä oli tosi mielenkiintoinen esitys. Hyvin paljon tuli tämmöisiä tärkeitä asioita ja olen aika pitkälle samaa mieltä näistä esittämistäsi asioista. Siinä oikeastaan käytiin niin kuin pähkinänkuoressa se, että mikä meillä tilanne on. Eli tämä epävarmuus on oikeastaan nyt se, joka painaa. Meillä on monta tekijää, jotka aiheuttavat tämän epävarmuuden. Ja tietenkin nyt se suurin on tämä koronatilanne ja siitä kerroitkin aika paljon. Tuossa lopussa mainitsit vielä nämä USA-vaalit, että se on nyt tähän hetkeen justiin niin kuin mielenkiintoinen, että meillä on aikaisemminkin aina nähty näin, että ennen USA-vaaleja niin meillä pörssien epävarmuus nousee jo tosi paljon. Oikeastaan siitä voisin kysyä sun mielipiteen, että miten sä näet, että tämä presidentinvaalit, että onko sillä nyt ollut minkälaista osuutta tässä epävarmuuden nousemisessa vai onko se vaan pelkästään ollut tämä koronatilanne? Mä luulen, että se on ollut vähän yhdistelmä niistä molemmista. Ja sitten sen päälle vielä se, että sieltä pohjilta tämä osakemarkkina on toipunut niin nopeasti. Ja uskon, että nämä yhteensä niin kuin on vaikuttanut siihen, että tätä epävarmuutta on nyt nähty. Ja sitten on hyvä muistaa, että tämmöinen syksy tahtoo vaan pääsääntöisesti näihin aikoihin vuodesta olla paljon volatiilimpi osakemarkkinoilla. Että loppujen lopuksi sellaisia vahvoja syksyn kehityskulkuja, niin osakemarkkinoilla on aika harvoin nähty, että tässä on monta ilmiöä, tätä kausiluonteisuutta on sitä, että kurssit on noussut paljon, on sitä, että yhtiöiden tulosnäkymiin on tullut uutta epävarmuutta, on tämä koronatilanne ja sitten vielä Yhdysvaltain presidentinvaalit, jotka on sillä tavalla hirveän vaikea arvioida osakesijoittajan kannalta, että kumpi tässä nyt sitten ihan viime kädessä olisi osakesijoittajan kannalta parempi lopputulos, kumman voitto. Ehkä huolenaihe on se, että niin kuin ei ole sellaista selkeää näkymää, että jos tämä kandidaatti voittaa, niin se on varmasti hyvä uutinen. Toisaalta mä muistuttaisin siitä, että edellisiä Yhdysvaltain presidentinvaaleja ennen oltiin tosi huolissaan markkinoilla, että jos Trump voittaa. Mutta nyt voidaan jälkikäteen sanoa, että kyllä osakesijoittajille Trumpin voitto on ollut aika hyvä juttu. Joo, näin varmaan on. Varmaan suurista tekijä oli se verotukseen vaikuttamiseksi oli USA:ssa, heti kun Trumpi tuli presidentiksi, pudotettiin verotusta, niin se oli varmaan lyhyellä tähtäyksessä semmoinen positiivinen tekijä, joka niin, nosti kursseja. No toista voidaan, jos katsotaan vähän pitempiä trendejä, voidaan sanoa niin, että tämä nousu on alkanut silloin edellisen presidentin kaudella, eli tuon Obaman kaudella, ja se on oikeastaan, jos katsoo käyriä, niin se on oikeastaan ihan samalla kulmakertoimella jatkunut Trumpin aikana, että sitäkin voidaan sitten vähän kysellä, että onko tämä nyt ollut Trumpin ansiota vai onko se vain jatkanut sitä hyvää työtä, mikä edellinen presidentti teki. Tähän oikeastaan kysymykseen voisi jatkaa niin, että tämä epävarmuus, mikä meillä nyt on nähty, niin se on vähän niin kuin kaksipiippuinen juttu, että onko se niin osakesijoittajan näkökulmasta hyvä vai huono asia. Se voisi olla periaatteessa hyväkin sikäli, että no aina se on niin, että epävarmuus on mielenkiintoinen tekijä, koska se nimenomaan aiheuttaa sen, että meillä pörssit tuottaa, tai osakkeet tuottaa paremmin kuin riskittömät sijoituskohteet. Jos meillä ei olisi epävarmuutta, niin tuotto olisi sama. Mutta sitten voisi katsoa myös tätä epävarmuutta sillä tavalla, että mitä epävarmempi tilanne meillä on, niin sitä enemmän keskuspankit lähtee tukemaan. Ja nythän meillä on EKP:kin on ilmoittanut, että joulukuussa tulee seuraava paketti. Miten sä näet tämän, mikä mun mielestä aika ongelmallinen just tämä tilanne, että markkina katsoo niin, että ei se mitään, vaikka olisi kuinka huonosti. Mitä huonoin menee, niin sitä isompi tukipaketti tulee ja sitä positiivisempi se on markkinoiden kannalta. Tämä on ollut itse asiassa se trendi, joka lähti ensimmäistä kertaa laajemmin liikkeelle jo 2000,
2008 ja 2009 finanssikriisin yhteydessä Yhdysvalloissa, kun Fed lähti hyvin voimakkaasti tekemään tällaisia rahapoliittikkaa, hyvin elvyttävää rahapolitiikkaa, ja se on ollut siellä, ja nyt se markkina on niin kuin oppinut siihen. Se sisältää minusta koko ajan niin kuin kasvavan riskin kuplien syntymiksestä johonkin päin taloutta, mihin se raha sitten viime kädessä ohjautuu. Mutta että osakemarkkinoilla ja osakesijoittajan kannalta niin sellainen ilmiö, että on paljon volatiliteettia, niin se ei aina todellakaan ole huono asia, vaan volatiliteetti luo myös sijoittajalle paljon mahdollisuuksia saada aika nopeitakin voittoja ja aika isoja voittoja. Eli silloin se edellyttää sitä, että keskittyy tunnistamaan niitä alla olevia pitkän aikavälin trendejä ja kiinnittää huomiota siihen, että sellaiset yritykset, jotka näyttäisi pitkällä aikavälillä olevan vahvoja taseltaan, pystyy investointaan toimimaan ja tekee sitä niin kuin tulevaisuuteen liittyviä investointeja ja pystyy kuitenkin erilaisissa olosuhteissa säilyttämään kannattavuutensa, niin ne, vaikka niiden arvostukset heilahtelee markkinoilla, niin on pitkässä juoksussa erittäin hyviä sijoituskohteita, ja tällaisia koko ajan markkinalta löytyy, ja on nähty tämänkin kriisin aikana, että voi niin kuin yllättävästi osoittautua tosi hyväksi osakkeeksi, ja on tämmöisiä varmasti, että sellaisia tuottoja, kun vaikka joku vähittäiskaupa, vaikka Keskon tyyppinen toimija on viime aikoina sijoittajille tarjonnut, niin ei pitkässä juoksussa aikaisemmin ajateltu, että siitä vähittäiskaupasta voisi löytyä sellainen sijoituskohde, joka tuottaisi sellaisia tuottoja, mitä se on tehnyt. Että tämä on niin kuin monessa mielessä uhka ja mahdollisuus. Sitten toimii toisinpäin, että jos olet väärissä toimialoissa ja väärissä yrityksissä, etkä tunnista niitä alla olevia trendejä riittävän hyvin, niin sitten sen tuotot jää huonoksi. Joo, nimenomaan tämä kaksijakoisuus, että sinä esitit tuossa äsken kolmon, missä oli tämä tyylitelty V. Sitä on paljon puhuttu, että onko tämä V vai W, mutta sitten on myös puhuttu paljon tästä K-muodosta. Eli on käymässä just tällä tavalla, kun äsken kerroit, että meillä on joitakin toimialoja, niin kuin internet-yritykset esimerkiksi, jotka tuottaa todella hyvin tai on tuottanut, ja sitten taas on vaikkapa lentoyhtiöt, jota käytit esimerkkinä, että ne on mennyt ihan niin kuin täysin kuralle. Että onko tämä niin kuin pitempikin ilmiö nyt, että tämmöinen niin kuin K-muoto, että meillä on ne, jotka hyötyy, pärjää myös pitemmällä tähtäyksellä, ne, jotka ei pärjää. Vai kääntyykö taas jossakin vaiheessa niin, että internetyhtiöt ei olekaan niitä parhaita, ja esimerkiksi lentoyhtiöt sitten lähtee kovaan nousuun? No mä näkisin, että internetyhtiöissä on niin kuin ilmiselvä vaara, että toisaalta heidän bisneksen pohja on kasvanut voimakkaasti, mutta toisaalta myös ne odotukset tulevaisuuden voitoista on nousseet hyvin korkealle tasolle, ja siitä seuraa se, että arvostustasot on herkällä tasolla, että jos vähänkin siltä nousevalta käyrältä poiketaan, niin kurssireaktiot voi olla rajuja. Eli uskon, että siellä kyllä väkisin tullaan siihen, että kaikissa olosuhteissa se tasaantuu. Sen sijaan sitten tällaisia, niin kuin vaikka nyt lentoyhtiöt, niin mä näen, että ne tappiot ja se taakka, mikä on syntynyt, on aika kova jo nyt, jolloin tavallaan se, että ne osakkeet pääsee kunnolla nouseen, niin se vie kyllä aikaa pidempään. Ja kun se edellyttää myös sitä, että miten ihmiset palaa työmatkustamaan, joita mä uskon, että työmatkustaminen jonkin verran ihan oikeasti globaalistikin vähenee, koska on huomattu enemmän virtuaalisia vaihtoehtoja siihen. Mutta se on enemmänkin iso asia, että miten nopeasti kuluttaja palaa matkustamaan. Että se on kuitenkin ollut myös hyvin aktiivista kasvussa eri puolilla maailmaa, että ihmiset on matkustanut toisiin paikkoihin, niin suomalaiset kuin vaikka kiinalaiset. Ja se on niin kuin sellainen iso kysymys, että mitä pidempään tämä pandemia jyllää tavalla tai toisella, niin uskon, että yhä pidempään ihmiset on varovaisia myös matkustamaan. Toisaalta on patoutunut halu ja tarve, mutta sitten osa ihmisiä rajoittaa se, että on enemmän huolissaan, että nyt näille sukupolville, jotka me nyt elossa ollaan, niin tämä pandemia on vasta niin kuin ensimmäistä kertaa oikeasti ihan realisoitunut, jolloin joudutaan niin kuin ymmärretään niitä riskejä, mitä tällaisiin viruksiin voi liittyä, ja matkustaminen on sitten riskisempää, niin kuin nähtiin keväällä, että näitä ensimmäisiä tartuntoja sai, jotka matkoilla oli. Joo, varmasti näin on. Sitten oli tuosta Yhdysvalloissa on ollut nopein toipuminen, mikä onkin ihan selkeää, että siellä on niin kuin pörssissä noustu selkeästi nopeammin kuin Euroopassa, ja oikeastaan Yhdysvallan
Yhdysvaltain pörssi on noussut selkeästi enemmän kuin Euroopassa jo pitkän aikaa. Sitä on vähän ihmetelty, että mistä tämä voi johtua, että kun me tiedetään kumminkin, että se USA on aika byrokraattinen valtio, ja sitä kautta voisi kuvitella, että se ei välttämättä olisi se kaikkein parhaiten pärjäävä, mutta toisaalta sieltä sitten löytyy nämä yritykset, jotka on nämä niin sanottu FAAN-yritykset, eli sieltä löytyy näitä Facebookia ja Apple ja niin edelleen, jotka oikeastaan käytännössä melkein niin kuin yksin vastaa tuosta koko noususta. Puhuit äsken tuosta, että meillä internetyhtiössä voi olla jonkinlaista kuplaa ehkä, ja se voi joskus niin kuin purkaantua. Näetkö se jollakin tavalla niin, että tämä on nyt iso riski, että me tiedetään, että S&P 500 Nasdaqista aika iso osa on nimenomaan näitä yrityksiä, jotka jos näin käy, kun sanoit, että ehkä voi pahimmassa tapauksessa käydä, niin mitä se vaikuttaa koko maailman talouteen silloin, kun USA kurssi yhtäkkiä romahtaa, sanotaan nyt vaikka 50%? Se on mun mielestä silloin, me tullaan samantyyppiseen tilanteeseen kuin siinä vuosituhanteen vaihteessa, kun internetkupla puhkesi, vaikka se on, driverit on aina vähän erilaisia eri ilmiöissä, eli siitä tulee shokki markkinoille, mutta niin kuin ne talouden shokkina, ne jää aika lyhytaikaiseksi, mutta pörssisijoittajalle ne on tietysti isoja ja dramaattisia siinä tilanteessa, mutta mä näin, niin kuin, että Yhdysvaltain näitä teknologiajättejä on vauhdittanut nimenomaan kaksi asiaa, että toisaalta se, että tämä digitalisaatio, erilaisten palveluiden käyttö, internetin käyttö on niin kuin kasvanut hyvin voimakkaasti, mutta sitten toinen iso asia on ollut, että nämä toimijat kerää ja hallinnoi jo tällä hetkellä valtavaa määrää globaalia dataa, jonka avulla ne voi sitä liiketoimintaansa edelleen kehittää, ja sen takia niistä kasvaa niin suuria, ja mä veikkaan, että yksi semmoinen trendi tulee olemaan, ja tietysti sitä yritetään niin Kiinassa kuin Euroopassa, että luoda vähän vastavoimaa niille, mutta riittääkö Euroopassa ikinä ketteryys luoda sitä, niin siihen laittaisin kysymysmerkin, mutta on niin kuin hyvä ymmärtää, että kun nämä kaikki toimijat, on ne sitten globaalin verkkokaupan isompia toimijoita, on ne sitten hakukoneita, tai on ne sitten vaikka maailman suurimpia luottokorttiyhtiöitä, joilla on valtavasti dataa, niin on kaikki amerikkalaisia. Tai sitten on muutama kilpailija, kiinalaisia on Alibaba on Unipay-tyyppisiä toimijoita, jotka sitten hallinnoi sitä Kiinan markkinaa ja sitä dataa, mitä syntyy kuluttajien erilaisista käyttäytymisestä, liikkumisesta ja muusta. Et siinä mielessä se perustelee sitä, että siellä on niin kuin oikeasti kilpailuetua syntynyt näille firmoille ihan valtavasti. Avainkysymys on, että karkaako ne arvostukset kokonaan liian korkeiksi. Ja toinen avainkysymys on se, että syntyykö kuitenkin niin kuin regulaation kautta ja muuten globaalisti jotain vastavoimia niille. Joo, tämä on just ne hyvät kysymykset. No nyt kun puhuit äsken tuossa aika paljon, että meillä korot on laskenut 40 vuotta ja se on ollut korkosijoittajille tosi hyvää aikaa. Nyt me ollaan kaikki varmaan aikalla samaa mieltä, että ainakaan sama meno ei voi jatkua seuraavat 40 vuotta. Korot ei enää samalla tavalla voi laskea, niin jossakin vaiheessa todennäköisesti lähtee nousuun. Äsken tuossa sanoin, että todennäköisesti vielä muutamaan vuoteen ei lähde nousuun, mutta joskus se lähtee nousuun. Miten tämä osakesijoittaja, siis silloin korkosijoittajan näkökulmasta on tietenkin huono asia, miten se on sitten osakesijoittajan näkökulmasta, että pitääkö osakesijoittajan pelätä korkean nousua vai ei? No, lyhyellä tähtäimellä se on osakesijoittajalle myös niin kuin huono uutinen, koska sinä päivänä, kun korkotasot nousee, niin kaikkiin niihin arvostusmalleihin, joilla osakkeita osakemarkkinoilla hinnoitellaan joka päivä, niin se koron nousu tuo niihin malleihin elementin, että ne osakkeet alkaa näyttää entistä kalliimmilta. Ja tämä on se asia, joka on niin kuin hyvä muistaa. Sen korkotekijän vaikutus on nyt toiminut pitkään toisinpäin. Eli kun korko on tullut alas, diskonttokorot erilaisissa malleissa on alhaisempia ja toimii tästä näkökulmasta sillä tavalla, että tämä arvostusmalleihin oleva vaikutus on se keskeinen asia, joka tuo huolen, mutta sitten vähän pidemmällä aikavälillä mä näkisin kuitenkin, että semmoinen, ja sitä puoltaisi moni asia, että semmoinen järkevä inflaatio ja reippaampi talouskasvu, vaikka korot olisikin korkeammalla, niin on pitkäjänteisen osakesijoittajan kannalta parempi juttu. Joo, kyllä.
Jos mennään, meillä on kohta loppuaika, mutta mennään tähän isompiin kysymyksiin, niin meillähän nyt, niin kuin kerroit tuossa esityksessä, niin tämä, meillä talouskasvu tai oikeastaan tämä osakemarkkinainen käyttäytyminen aika paljon niin ollut kiinni nimenomaan keskuspankkien toiminnassa. Eli koko ajan laskettu korkoja ja lykätty lisää rahaa markkinoille. Sekin lieni aika selvä, että tämmöistä samanlaista menoa ei voida jatkaa niin kuin loputtomiin. Tässä äsken just kerrottiin, että varmaan joulukuussa tulee uusi paketti, mutta mitä sen jälkeen, että ei ikuisesti näin ei voida jatkaa. Millä tavalla tämä homma puretaan ja sitten kun sitä ruvetaan purkamaan, niin mitä sitä seuraa? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Ne purkamisen vaihtoehdot on se, että kun keskuspankki, vaikka Euroopan keskuspankki on hankkinut niitä yritysten ja valtion papereita salkkuunsa, niin ne vaan aikanaan erääntyy ja keskuspankki ei tee lisää ostoja. Silloin kun me ajatellaan näitä yrityspapereita ja näitä vähän riskisempiä papereita, mitä siellä keskuspankkien salkussa on, niin niiden tämä maturiteetti on lyhempi. Mutta sitten kun me mennään näihin 10 vuoden joukkovelkakirjalainoihin tai jopa pidempiin lainoihin, se on tietysti aika pitkä aika ennen kuin se sulaa sieltä markkinalta. Olisihan sellainenkin mahdollisuus olemassa, että keskuspankki lähtisi myymään niitä papereita markkinoille, mutta silloin kun markkinat siihen havahtuisi, niin se kyllä heilauttaisi tuottovaateita, nostaisi korkoja ja esimerkiksi luottoriskimarginaaleja selvästi. Ja enkä usko, että massiivisessa määrässä keskuspankki ajattelee tätä pakotietä, vaan se enemmänkin ajattelee, että ensin se lopettaa ne uudet ostot, se vähentää likviditeettiä. Seuraava vaihe on, että sillä on salkussa niitä koko ajan vähemmän kuin niitä erääntyy, ja sitä kautta se sitten aikaa myöten purkaantuisi. Mutta kyllä se, kun joku ne joudutaan lopettamaan ne ostot, niin kyllä se aina riskin paikka on siitä, että miten se markkina siinä tilanteessa käyttäytyy ja mikä sen vaikutus on reaalitalouteen siinä tilanteessa. Ja sen takia se on niin kuin tosi tarkan tämmöinen tarkka paikka, että siinä pitäisi onnistua niin, että siellä taloudessa on sisällä veturia, joka niin kuin jo vie sitä eteenpäin, että silloin tämmöinen likviditeetin väheneminen ei mitenkään vaikuta talouden kehitykseen, yritysten tulosten kehitykseen, ja sitä kautta se vaikutus jäisi markkinoillakin vähäisemmäksi. Joo, jos näin, että USA:ssa sitä taas pari vuotta sitten yritettiin, että siellä oli talouskasvu kovaa, ja se onnistui siellä, että pystyttiin sitä jossakin määrin vetämään takaisinpäin, mutta pikkusen näyttää nyt tällä hetkellä heikolta, että pystytäänkö me Euroopassa ikinä, kun me tiedetään, että millä tavalla täällä on, valtiot on velkaantunut ja oikeastaan kaikki on velkaantunut, koko taloussektori on niin velkaantunut, että jos yhtäkkiä keskuspankit ei enää painakaan lisää rahaa, niin kuka siihen tulee tilalle sitten rahoittaa näitä yrityksiä? Johtaako se oikeasti siihen, että yritykset ei enää saa rahaa edes sen vertaa kuin tällä hetkellä, vaan sitä kautta se talous menee aika nopeasti uudestaan lamaan. Kyllä me joudutaan taas uudestaan aloittamaan nämä paketit, ja se tulee niin tämmöinen kehätty, mistä ikinä päästä eroon. Joo. Yksi sellainen havainto, mikä pätee Suomeen, pätee Eurooppaan laajasti, ja pätee esimerkiksi, jos mä katson OP-ryhmän osalta, niin meidän 12 kuukauden talletuskasvu on ollut 13%. Ei tällaista aikaa ole eletty. Ja talletukset kasvaa vielä pikkasen nopeammin yritysten ja yhteisöjen osalta, mutta myös kotitalouksien osalta erittäin nopeasti. Eli kotitaloudet varautuu pahempaan, yritykset ja yhteisöt varautuu pahempaan tilanteeseen ensi vuoden aikana. Eli millään muulla sitä ei pysty selittämään, että on näin voimakas talletuskasvu. Joo, just näin. Mutta se on sitten taas toisaalta ongelma, että tällä hetkellä kukaan ei investoi, kukaan ei kuluta lainausmerkeissä. Se taas aiheuttaa omat ongelmansa. Tuosta oikeastaan tuon lainan annosta vielä yksi kysymys, kun kerran olet pankkimies, niin meillä on tällä hetkellä omassa taloudessa Suomessa, voi olla muuallakin, mutta ainakin Suomessa on iso ongelma se, että yritykset oikeasti ei saa lainaa. Ja se ei välttämättä ole pankkien vika, vaan pankit noudattaa niitä sääntöjä, mitä teille on annettu keskuspankkien taholta. Mutta se johtanut on siihen, että meillä oikeastaan ne yritykset, jotka ei tarvitse lainaa, niin ei saa lainaa, mutta tämmöiset yritykset, jotka oikeasti niillä on hyvä idea, mutta ei oikeastaan vakuuksia, niin ne ei saa mistään lainaa. Mitä tälle niin sun mielestä pitäisi tehdä tälle ongelmalle? Tämä ongelma näkyy, että jos mä otan eurooppalaiset pörssinoteratut pankit, tämä ongelma näkyy tällä hetkellä osittain sellaisena, osittain totta kai mietitään sitä, että paljonko luottotappiot kasvaa tässä kriisissä, mutta tämä näkyy sillä tavalla, että eurooppalaisten suurten pankkien osakkeiden
osakkeet treidaa markkinoilla 0,3-0,4 kertaa oman pääoman määrä. Ja tämä tarkoittaa niin kuin tavallaan sitä, että jos tämmöinen tilanne jatkuu pitkään ja siinä tämä regulaation vaikutus on just se negatiivinen tekijä, eli kun niitä pääomavaateita on koko ajan kiristetty, se on hankaloittanut pankin tuloksen tekoa, koska se tarvii jokaiselle luotolle entistä enemmän pääomaa. Ja nyt on vielä taas viritteillä uusikin tällaista vakavaraisuussäännöstöä kiristävä tekijä kuin Basel IV. Ja kun nämä kaikki laittaa niin kuin yhteen, niin tämä on niin kuin tosi pahan näköinen. Jolloin tavallaan, kun tässä 10 vuotta on ajateltu, että pankit on pahoja finanssikriisin jälkeen, niitä kuritetaan, niin mielestäni poliitikkojen kannattaisi muuttaa tämä toisinpäin ja katsoa, että nyt kannattaisi pankkeja hakeekin sitä, että pankkien rahoituskyky talouteen paranisi, koska sillä voitaisiin varmistaa tästä koronaviruspandemian kriisistä nousua. Kyllä, kyllä. Kiitos. Meillä varmaan Monika tuli jo tuohon mukaan, niin vielä loppuu aika, niin kiitos mun puolesta. Kiva, oli tosi kiva kuulla sun mielipiteet. Kiitos. Kiitos samoin. Kiitos. Kiitos näistä aivan tästä loistavasta puheenvuorosta ja erittäin hyvästä keskustelusta. Lohdullista ehkä on kuulla tämä, että kriisi jää verrattuna aikaisempiin tämmöisiin talouden taantumiin nyt lievemmäksi. Ehkä tämä on se yhteenveto. Tässä jopa nähtiin, että jotkut asiat voivat työntää taloutta sitten eteenpäin nopeassakin aikataulussa tämän kriisin jälkeen. Kiitos vielä Timo Ritakallio ja Timo Rotovius. Kiitos myös Jari Kuusisto tilaisuuden avaamisesta. Tähän loppuun seminaarisarja päättyy tänään. Meillä on ollut yliopistokeskus Sydeniuksessa Kokkolassa valtavan hieno tiimi, joka on hartiapankkivoimin tätä toteuttanut. Haluan kiittää heitä lyhyesti. Eli kauppatieteiden yksikön johtaja Paula Kivinen. Kiitos. Ja sitten meidän viestintäasiantuntija Anu Rantamäki. Ja sitten Marko Heglund, joka on hoitanut tätä meidän IT. Hän on ollut meidän IT-asiantuntija. Kiitos. Kiitos Marko. Kiitos teille kaikille. Tämä seminaarisarja ei olisi saatu pystytettyä ilman teitä. Haluan vielä tähän loppuun näyttää seminaarisarja kokonaisuudessaan, jos saamme sen vielä siihen. Kiitos kaikille puhujille. Meillä on ollut iso liuta valtavan hienoja asiantuntijoita puhumassa. Lämmin kiitos heille kaikille puhujille, moderaattoreille, järjestäjille. Kiitos Vaasan yliopiston viestintäasiantuntijoille. Meillä on ollut siellä Riikka Kalmi tukemassa, myös Jyväskylän yliopiston viestintä on ollut tukemassa meitä. Tässä on ollut paljon tahoja, jotka ovat sitten mahdollistaneet tämä seminaari. Kaikki tallenteet löytyvät verkosta. Olkaa hyvä, käykää katsomassa niitä, käyttäkää niitä. Niihin voi palata myöhemmin. Siellä on hyviä esityksiä ja toivotan teille näiden sanojen myötä oikein hyvää loppuvuotta. Hyvää joulua, joulun odotusta, pikkuhiljaa pääsemme tästä Yhdysvaltojen vaalihuumasta eteenpäin ja sitten pikkuhiljaa pääsemme jouluun. Oikein tervettä ja turvallista loppuvuotta ja hyvää sitten seuraavaa vuotta teille. Kiitos paljon.